kaikki! Tässä Viltsukin taas täällä uuden videon parissa. Jos Viltsu myötä Eltsukin kanssa 1 ruokakarja, niin kumpi saa enemmän rahaa tunnin aikana? Ja unohdin muuten sanoa, että niinku, mulla ei tässä alussa minun mikki, joten taas saan tosi vähän klippejä siitä alusta. Mä laitan vaan ne highlightit ja niin. Mut mä huomaan sen kyllä jossain välissä videon. Juu, mut nauttikaa kuitenkin videosta. Miten? Ai on. Ei ole parantatunut. Tuo on tulemassa viikolla tapahtuu. Miten? Bambuista. Miten? Eikä tässä sun mailiä. Eka 20 minut highlight. Lifesavers! Sen siitä pakittaisi kyllä niin kiva. Niin ois. Kyllä niitä ei saa käyttää. Siellä kun sais Maple Apple. Ostan kaikki stokista vaan. Anna päitä rahaa. Mä en tiedä miksi mä ostin tollasen katseet, mutta huvikseen. Mutta tommosenkin vielä varaa. Mulla on massi. Tomaatti. Ei kannata kattoo mun gardenia. Mä en tiedä miksi. Onko kosmetiikkaa? Niin tää maksoi miljoonat vaan. Ykköstä kosmetiikkaa. Tää? Ykköstä kosmetiikkaa. Bamba, Simba. Ei oo muuta. Mulla on rahat piska. Mulla on rahat. Simba. Miskäs mä jo? Stoppa. Okei, tällä kertaa nyt mennään mun main accountille ja avataan mun mytikallekin. Ja jos sit tulee Red Fox, mä voin arposta tällä videolla. Vaikka mä veikkaan, tästä ei tuu Red Foxia. Mutta jos tulee, niin me arvotaan se. Juu, me ei arvota sitä. Mutta saattaa olla myös myöhemmin tässä videon lopussa vielä jotakin arvottaa. Kannat sen. Sulla on noin sun kaktukset ja kasvanut. Mulla ei mikään vielä kasva. Mulla on kasvanut melkein kaikki.
Paljon voitte bambusta? Nyt mä myyn mun kaikki bambut, kun paljon mä saan rahaa. Tonni. Sulla riittääkin Godly Sprinkleri. Riittää. Ehkä. Hei, mulla oli miljoona yhdessä vaiheessa. Musta tuntuu, että se maksaa jonkun miljoona. Mulla itse asiassa on ollut se jo miljoona kerran. Mulla on vähän huono tilanne. Miksi mä nein mun miljoonan pois sinne? Joo, riittää mulla ei. Siis mulla on Godly. Mille? Jos mä en oo ostanut tyhmää mä ostin kosmetiikan. Niin miksi sä ostat? Nyt ehkä sen tajusti, mitä mä äsken sanoin siitä kosmetiikasta, mutta juu, se oli vähän tyhmää. Jos tulisi Orange Tulip-peli, niin se vielä pelastais mun pelin, mut niinku en usko. Ne oli raareja. Niin. Tulipa. Sivu. Tulipa. Ehkä. Tuli. 19 mitä itse. Oh my god. Eikä sä niitä tarvita. Olisiko Dragonfruit stokki? Mitä saa noin seedpack? Masaha. Nyt! No ei, mun saatais köyhä. Ai mä nyt sanoisin, että mä oon köyhä. No on se nyt vähän. No vähän oot vaikka niitä. No vähän. Ei mä sille ihan köyhä on. Mä sille ihan köyhä on. Oon mä sentään rikkaampi kuin sinä. Et oo. Niin joo. Näistä saa rahaa kuitenkin tälleen. Tän verran kuitenkin. Juu. 14 000. Sä olet vähän tyhmä, kun sä ostit kosmetiikan. Niinpä. Dam. Ja nyt saa vielä jonkun Candy Blossomin dogilla. Niin. Ei jos mitään järkeä. Silloin tästä tulis mun meini. Mitä? Mut tulee iso kaktus. Please kerkeä kasvaa. Ilma. Ei, mut kato mun rahaa. Ei, mä vielä voitan tän. En mä oo rikkaampi kuin sä. Okei, mä voitin tän kyllä jo. Eli mä saan Rainbow Orange Tulip. No mä sain kulta. Ei. Näin saa. Ei mun nyt kerää kaiken sun gardenissa vielä, ehkä kerkeät saada jotain. Täällä kato mitä. No, nyt on myy. Siinä meni sun loput. Okei, mä voitin. Juu, mä voitin. Mutta mulle tulee iso kuva. Et sä voi enää. Juu. No, juu. Ja haluatteko te kuulla sen kiveä vain? Mä tiedän, että te ette todennäköisesti saa tätä, mutta... No okei, mä voin vähän laskea. Mä oon siis sanonut 50 tykkäystä videolla. Mutta jos mä saan 30 tykkäystä tälle videolle, mä arvoon Mimic Octopuksen teille. Tämän herran. Tämän te saatte, jos te saatte 30 tykkäystä tälle videolle.
Jos me saadaan 30 tykästä, kirjoittakaa kommentteihin teidän oman niinku nimi, kirjoittakaa display name ja myös tämä niinku, mikä on tuolla niinku A-merkillä, mikä sen nimi on tagi-merkillä oleva nimi. Ja Eltsukki, sinä et... Säällistä.